Siellä täytyy olla hahmo, joka voi olla siis ihminen tai koira tai joku elävä tyyppi, joka on nimeltänsä Tesla. Etu- tai sukunimi. Etu- tai sukunimi. Ja se on Tesla. playeri. Mikä playeri? Playeri on se Tesla. Niin joo, se on pelaaja, kyllä joo. Siis... Niin, se on sama asia vaan. Ota siitä kuva, mulla on kaksosleuka siitä kuvakulmasta. Mene tuonne sivulle, mene sivulle. Ei semmoista kuvakulmaa ei ole vastakkain. Nyt me alemmas, nyt me... Hei kuule Sala, nyt tossa käsiksessä me ei kuule mennä ulos. Me lähdetään ekan kerran ulos tästä kämpästä kello 18 sunnuntaina. Unohda nyt ne, jotka lähtee. Sallakin oikein ottaa valokuvia tuon rantsussa. Kuinka elokuvallisena te pidätte tätä ideaa? Kuvataan lattiaa. Joku hima, että tässä tulee mieleen, että ne on kuvannut nyt jonkun varmaan jonkun hazardifilmillä sen himassa tän. Tässä... Torakainen äänet voimistuvat. Me ei tehty kipinöitä, eikä koske sähkölaitteisiin. Ota mennä. Sen linssin ohi työnnät kädellä. Sama huuselle, laita just tuolla viehkeästi nautista. On niin pahaa, kun ei ole edes suolaa. Tää on naurettava pari. Mä oon sitä mieltä. Tää on hyvä, tästä tulee hyvä. Joo. Jotenkin tää ratkaistaan editissä. Pitäkää koko ajan hirveetä ilmettä, jos täältä tulee hyviä ottoja. Ja lähtee! Ja tulee Artulta se kamala lassi! Hirveetä liukasta nyt kaadut! Jumalauta, että sattuu! Apua! Da-da.